No niin. No niin, huomenta. Huomenta, ollaan perjantai. Ollaan perjantai aamussa. Tätä verran on lunta tiellä. 3 senttiä vaan 4 kurssia. 2 on pakkasta, melkein. No niin, mennään eteenpäin. Lähdetään tästä. Tuohon varasin Tuomassa. Eilen varasin Tuomassa tuohon. Pannaan tänne nyt näitä. Mie otan tuota, otan tuon ratin mukaan tuota. Katsotaan lehtiä. Lehtiä on siinä ja siinä on Lassi, tölökkiä. Näitä tullo. Ei tölökkiä, tässä on tölökkiä. Pelkupurkkia. Siinä on lasia, sillipurkit ja siinä on lehtiä vielä. No niin. Tuolta mökistä elennussa, kun aikko jäi, niin mykistä otin pois tuolta, kun pitää välillä viskon tuon rätin pois. Kun minä on paljon noita linnut kävi tuossa aina. Linnut kävi tuossa tarpeillaan tässä, kun se nokassa. Minä olen pitänyt yllä näitä ihan tällä. Ajo, joka päivä ihan. Pistin sen rukkoon. Anna rukkoon, kun se olisi ovi avoista. Pitäis takakontti kun aukossa on, niin se hän tuo, että pääsee kissat ja hiiret. Se meni uudestaan lukkoon, kun mennään, se viesi ovi avoista, nyt se ei meni. Siellä on lämmin, siellä on lämmin, ei rikon ruiluita, ei rikon lämmin. On tuo, että mennään ovi kiinni, kylmä tuli. Rikolluita, ei lämmin rikolluita. Otan tuon setelipussin, panen tuohon. Setelipussin panin tuohon auttoon. Nyt tuota, jes. Semmonen nyt. Ruudan vielä jo pienekkä. Nyt lähdetään tuohon. Lähdetään tuohon koittelemaan. Mikä se nyt meni? Ihan kallellaan tää oli tässä. Kallellaan oli, että ei häiritä sinne. Joo. Turvavyö. Turvavyö vielä kiinni pitää laittaa. Semmosta mennään ajelemaan, lähdetään. Mennään sinne jätepaikkaan, mennään ensin. Niin mitään laittaisi mitään jätepaikkaan. Mennään jätepaikkaan ensin tuohon. Jää karkit on loppu. Karkit on loppu, hyvä ihme. Jätepaikka mennään. Perjantai on. Mukavasti tuo keli nyt kuivi. Eilen oli aika märkä tuossa. Vettä se on. Johon aika on vettä. Lämpöä vielä. Annaan lämpöä.
Hops, sieltä tuli. Tuo on hyvä turisti, kun leveä tuo. Tämmönen pitäis kaikki, tai joka kyllä, ei koulu, mutta joka kyllä, mitäs tämmönen jätepaikka? Tää ei oo monta kymppiä, muutaman kymppiä. Laittaa 20 maksaa tämmönen. €22 vuosi tämä. Kunta perii. Seurakunta, mitäs teillä on? Jäätteri retki oli ne. Savonlinna. Sumeet. Niin se lakkaa olla sumeet tässä ihe kullakin jo. Valtakunnallinen päätettyön viikko. No niin. Teetpään tähän katolle, niin vitussa saattaa kahtua. Tuossa vähän. Saattaa kahtua, kun meillä on papeet. Aika paljon on täällä, kun täys on. Siinä oli paperit. Tuo on ihan täys. Peltipurkit. Oho. Auto sammuu. Kansien tiellä etsi tuossa. Kans lenti. Lasi on tässä. Tuosta. Lasi. Tän korviin kävi. Niin, hän raadikoiski. Saaliskoiski sanoo niin. Miten olta viihtynyt siellä? Ei ole tullut valituksi. Oho. Sehän urahti käyntiin.
Mikäs pyörä tiellä on? Kuka on kadottanut pyörän? Tästä saapi noutta. Keneltä on kadottanut pyörän? Pieni vihi. Venttiiltappi on karannut pois. Tuossa näkyy. Pientä vihjiä, kun on pyörä karannut, hävinnyt, niin tuosta saa pinoutta. Tämmöstä. Et nu käy oikeesta. Onnes oli nu puhtaita nu säkin. Tässä oli kadottaa. Kadottaa vielä. Siinä oli ne lasi. Pien lasi on siellä. Tässä on pien metaali. Pieni metalli on siinä. Sitten... Niin tuossa on tuo pahvikivi. Pieni pahvit tullaan poltettu. Tässä on lehti. Lehti on siinä. Mut nyt jätetään tää tälle. Jätetään tämä. Jätetään tälle nyt. Nyt lähdetään. Ajetemaan kylille. Tuossa on. Täällä tuotu ison lämmitin mielen. Ison lämmitin piele. Piele. Nyt lähetti. Nyt lähetti hurruttelemaan. Pyörä on tuohon jäänyt. Puonut johon jolta. Tässä tupakke. Mikä se mennä? Kallistuuko toijan mennä? On niin pimmeä, että ei sammunut valotka. Päivänä nuo hajovalotka sammuu. Ei tullut audioa tuolta, nyt lähti ajelemaan eteenpäin. Vaposalamme niitä lähetti ajelemaan. Horruttelempaan kylälempään tästä. Hyvä, että tuo uurengas pitää. Ei se kuulut vaikka heiluttelua, niin se on kuin olisi joku piikki sekaa kiinni tuossa limpussa. Hattu puduva. Polkupyörällä ajoi tuolla metässä. Tiellä ajoi tuota. Pellolla ajoi. On tietä on tässä. Tiellä. Joo. Tämmöstä tuota. Alalla eteenpäin myydessä. Ajelen tuonne kylän pintaan. Miten mennään reunassa? Se on ihan senttitolokulla lunta. Alla ennään tuossa. No niin. Jatketaan nyt. Nyt ollaan tässä. Ylällä ollaan. Kyllä. Tässä ei tarvitse kuule talvirenkaita. Ovat suoloa laittaneet sen verran tässä. Enemmän suolaa. Ja
Nyt on hyvä rekkola ihan aittu kuvahti tuota. Pikkusen ennemmin pidän näin on. Ennemmin pitää vilikkoa käyttää. Ei tarvii. Tämmöistä on tiedä. Ylälailla näyttää päin persettä kaikki. Tän pois tuon puolelle ja pois. Lämmöt otetaan vielä pois, tuolla on vielä lämmöt. Tähän kiekko tehdään ensin. Eipä ole kellokkaan. Miten ne kaikki pitää hiekot? Kaikki on hiekkoa täällä jo. Nähän umet sullaa pois minne kuuliskin. Mikäs se on tuo? Voi. Tää on tota näkkyys. Tuossa on tuo vurttiko se omistaa tuon. Saapi yölläkin hakki tavarat tuolta. Vurtti. Änkepä nyt. Kyläkierros tehdään, että lähdetään Teepoilille tankkoamaan. Otetaan tätä diisiliä vähän tuosta jo. Näyttäkää se hymynuammo tuo. 39, hymynuammo näyttää. Tähän kyläkierros tässä tämmönen. Tuolla kävi yhdessä. Tää on toinen kylä jo. Kivin kahvila tuolla jo. Pitää tielläkin vaikka vehkuu ottaa tuossa. Vehkuu käy ottaa tuossa paikassa, mikä on tuossa näkyy. Helvetti. Tuossa kyllä kahvilla tuossa paikassa. Tämä otan mehkuu, tullaan Katarina muuten. Katarina. Minä en tiedä perinnettä. Perinteinen lenki tehdään tässä. Kerkeen veli. No eikö ne mene vieläkään tuohon? Elän kulukijat pelkevää tuossa. Ja kohta tankkoomma. Oppii piehän tankkoon. Ai niin tuo on. Ei tuo mitään on. Ja jää ohite tuon, kun jää tuo eteen. Ihan jää ohi. Eihän tuo pialle tullu. Eli antaa päivä, eikä saa mitään vielä. Ei saa. Terve.
nyt pannaan lämpöt päälle, kun kävi Ville tuossa. Tuo Ville. Kylmä. Aina tiedossa. Ei saa mitään. Paljon täällä pakkasta on. Yksi aste pakkasta on. Pakkasta yksi aste ja kello on vieressä vielä. Kellokkaan en ole muistanut laittaa. Tässä osokkaan varmasti. Siroti. Se osokkaan laitto vielä. Pitää opetella tuokki kantapään kautta. Mikä se tuolla on? Tuolla on pyhii vaellus. Hevosta tuota. Oi. Järkipähdyssä vielä. Ihan kiinni. Ei mennä ABClle nyt. Mennään T-Pointille. Tuota dieseliä tuohon. Jätän auton tuonne mettarin lähelle tuonne, niin mistä se on. Se on tuosta itikan korkista, jotta löppö saisi sinne väliin. Tankki saisi löppö itikan reiästä. Niin. Käännytään tänne. Mä tiellä täyttä. Ja vaan tänne suoraan ajan. Takapihalle. Ei siinä ketään oo tuossa, mutta... Miten tähän tää auto? Ei se kukaan pialle aja. Miten tähän tämä? Miten tähän? Otan nyt kätteen tämän ja tuosta viota. No. Tää sammutetaan. Tää sammutetaan ensin. Nyt mennään sisälle tuonne appua pyytämään. Mennään appua pyytämään ja... Mikään kortin hakemassa tuolta. Mikään torti hakemassa. Semmonen. No niin, mie. Tässä ollaan. Tässä ollaan T-Pointilla. T-Pointilla meikä hakemassa portin tuo jammin. Tankko on tuosta. Tallaillaan tuossa. No niin, tässä tää on menossa. Noin, tämmöstä se on tämä, kun on itikan laite. Itikan vehkeet on tuossa. Hyvä se muiden mennä. Onpa tätä paperia on tuota. On, paperia on. Paperia on Suomessa.
Käykään tankkomassa, siellä on Nokian renkkatäkki mekki myytävänä. Ja... palvelu pelaa täällä. Täällä pelopaa palvelu. Niin. Täällä saattaa jo tunto saattaa täällä. Ja sanoin, että minä en jättä autoa tuohon lähelle en. Tämä on taas tankkaus menemässä. Tuossa. Savo. Savo, pannapas ensin ovet auki. Ja... Savo. Savon linjat on liikenteessä täällä. Ei pii tukki tiedä milloinkaan, ei pii. Annapas turva vyö. Lähdetään toiseen paikkaan. Lähdetään toiseen paikkaan enemmän. Kiitos Teppoini, kiitos. Ei tule. Teppoli kiitos ja Horskaisen isäntä kiitos. Kiitos. Palvelu pelaas. Tässä pelon vaan palvelu. Kato se. Huristaa. Huristaa ja kone huristaa tosiaan. Toisen liikkeeseen lähden tänne. Kyllä kuuluu rabina. Rabina kuuluu. Ei panna pidikko, kun ei ole käät jouva. Joo. Palvelu pelas. Käykää syömässä tuossa. Se on hyvä sapuskannus. Depolilla on. Nyt on masikkaa. Masikka on leppä. Vähän puhunut eltassa. Ei ole ollut paljon kattu se vielä. Semmosta tuoda. On pyöritty tunti lukkuu tuolla ja tunti lukkuu tuossa kylällä on pyöritty, niin lähdettiin ilman poispäin. Siellä on vaikka melkein nollassa olla, ei ole pakkasta. Semmoinen osa. Tuossa on tuota... Tuo käytti jo tuolla mehulla ja silleen. Kahvilla ja... Mut ei muuta nyt. Nyt tuota... Pallailla. Pallaillaan tuossa, mitä tulloo, niin nyt tämmönen pieni matkareisu tähän tehty.
pitkin välillä, niin ei muuta. Moikka! No niin. Tässä ollaan pyöritty tuntilukkuudulla ja tuntilukkuudessa kylällä on pyöritty, niin lähdettiin ilman poispäin. Poispäin ilman. Täällä on tää on melkein nollassa olla, ei oo pakkasta. Semmonen. Tuossa on tuota käytti jo tuolla mehulla ja sille kahvilla ja mut ei muuta nyt. Nyt tuota pallailla. Pallaillaan tuossa mitä tulloo niin. Tulloin. Nyt tämmönen pien matkareissu tähän tehtiin välillä, niin ei muuta, moikka! No niin, tässä ollaan pyöritty tuntilukkuudulla ja tuntilukkuudessa kylällä on pyöritty, niin lähdettiin ilman poispäin. Poispäin ilman. Täällä on tää on melkein nollassa olla, ei oo pakkasta. Semmonen. Tuossa on tuota käytti jo tuolla mehulla ja silleen kahvilla ja mut ei muuta nyt. Nyt tuota pallailla. Pallaillaan tuossa mitä tulloo niin. Mitä tulloin, niin nyt tämmönen pien matkareissu tähän tehtiin välillä, niin ei muuta, moikka!